seminaaria. Meillä on seuraavana alustajana paikalla Olli Savela. Hän on Hyvinkäällä kaupunginvaltuutettuna ja hän esittää meille vaihtoehtoja tälle leikkauspolitiikalle. Kaikkeen ei pidä alistua ja siksi on hyvä tietää, että voi olla toisenlaisia mahdollisuuksia ja niitä vaihtoehtoja nyt meille sitten Olli tuo esiin, että olepa hyvä Olli. Joo, kiitos. Siinä on mun nämä diani jaossa paperilla. Niitä on aika paljon, eikä me tässä niitä kaikkia ehditä käydä läpi. Se ei ole tarkoitus. Mutta tietysti voidaan keskustelussa sitten nostaa esille myös, jos se ei tule tässä esityksen aikana. Tämä kuntien taloustilannehän on tietysti se, mihin aina nämä meidänkin esitykset, millä meidänkin esityksiä sitten aina ollaan vastustamassa. Sanotaan, että raha ei riitä. Ja meidän on tietysti hyvä esittää vaihtoehto. Tämä kuntien taloushan on hyvin pitkälle valtion säätelemään, sekä valtion osuuksilla että erilaisilla verosäädöksillä. Ja kyllä se meidän vaihtoehtokin varmasti perustuu sekä niin kuin tällaisiin ihan valtakunnallisiin toimiin, että sitten kuntakohtaisiin asioihin myöskin. Tuossa meidän kunnallisvaaliohjelmassakin jo oli esillä muutamia keskeisiä kohtia, joilla kunnille voitaisiin saada lisää tuloja. Mä nostan tässä esille kolme kohtaa, pääomatulot, sitten nämä valtionosuudet ja kolmantena tämä yhteisövero. Nythän tilanne on se, kuten tiedätte, että pääomatuloista ei kunnallisveroa ollenkaan makseta, niistä menee valtiolle, maksetaan tuloveroa vähän vaihtelevasti. Lähteestä riippuen, riippuen siitä, onko kyseessä osinko vai vuokratulo vai mikä pääomatulojen erä. Viimeisin verotus meillä on valmistunut vuodelta 2011 ja sen mukaan ne pääomatulot oli Suomessa runsaat 10 miljardia euroa. Noin 10,6 miljardia euroa. Ja tästä mä olen sitten tehnyt tällaisen aika mekaanisen laskennan, että jos niihin oltaisiin sovellettu, jos niitä oltaisiin verotettu samalla lailla kuin ansiotuloja, eli oltaisiin samojen asteikkojen mukaan maksettu kunnallisveroa ja sitten valtion tuloveroa, niin kun tämä keskimääräinen kunnallisvero on runsaat 19%, niin se olisi tarkoittanut kunnille noin 2 miljardia euroa lisää tuloja, mikä on valtava määrä rahaa, siis 2 miljardia euroa vuodessa. Ehkä se ei käytännössä ihan niin paljon olisi, koska varmaan tapahtuisi tiettyjä käyttäytymismuutoksia ja luultavasti yhteisöveron tuotto vähän pienenisi, mutta joka tapauksessa niin voisi arvioida tuolleen 1,5–2 miljardia euroa lisätuloa. Sen takia sillä perusteella, että siirryttäisiin tällaiseen oikeudenmukaiseen verotukseen, jossa kaikkia tuloja verotettaisiin samoilla perusteilla. Valtion osuudet, kuten tiedätte, niin niitähän on leikattu aika rankasti nyt Kataisen hallituksen aikana. Eli jo viime vuonna 630 miljoonaa euroa leikattiin peruspalvelujen valtionosuuksista. Tänä vuonna edelleen 125 miljoonaa euroa lisää. Jatkuu ensi vuonna ja seuraavana, niin että yhteensä tässä neljän vuoden aikana jo yli 3 miljardia euroa jää kunnilta saamatta tuloja. Tämä koskee peruspalvelujen valtionosuuksia. Meillä on muitakin opetus- ja kulttuuritoimen valtionosuuksia, joita on myös leikattu ja joissa tätä indeksikorotusta ei tänä vuonna panna toimeen. Nythän käy niin, että nimellisesti nämä valtionosuudet kyllä varmaan melkein kaikissa kunnissa jonkin verran nousee vuosittain, mutta ne kustannukset nousee vielä enemmän.
Sen takia on sitten näitä indeksikorotuksia ynnä muita, joilla sitä pyritään tasaamaan, mutta lopputulos näiden leikkausten jälkeen on se, että se valtion osuus prosentteina suhteessa niistä menoista, niin se pienenee joka vuosi. Ja pelättävissä on, että näitä leikkauksia on nyt sitten tässä hallituksen budjetti- tai kehysriihessä tulossa vielä lisää. Yhteisövero on sitten myöskin yksi merkittävä kuntien tulonlähde. Se yhteisöveron tuottohan jaetaan valtion, kuntien ja seurakuntien kesken. Vuosittain on vaihdellut tämä kuntien osuus siitä. Se oli 32% luokkaa vielä vuonna 2011. Viime vuonna se sitten putosi. Pelkästään se osuus ei pudonnut, vaan sen lisäksi myös itse tätä yhteisöveroprosenttia alennettiin 1,5 prosenttiyksikköä, minkä takia sitten valtio ja kunnat yhteensä menettää noin 300 miljoonaa €. Mutta kun tämä kuntien osuus tästä potista vielä pieneni, niin noin 260 miljoonaa € on arvioitu, että oli se kuntien menetys viime vuonna, ja sehän tietysti jää pysyväksi, eli tulee tässä jatkumaan. Tälle vuodelle tähän yhteisöveroon on taas suunnitella joitakin helpotuksia. Tutkimus- ja kehitysmenoja yritykset saa vähentää enemmän kuin aikaisemmin, samoin noita koulutusmenoja ja teollisuuden poisto-oikeuksia on lisätty. Näiden tuloksena siis yhteisöveron tuotto pienenee, ja tuossa kun nytten tänä vuonna toi kuntien osuus hieman tulee kasvamaan noin prosenttiyksikön verran niin viime vuodesta, niin se ei kuitenkaan näiden helpotusten takia sitten tuo kunnille yhtään lisää rahaa. Yhteensä jos laskee näitä kuntien menetyksiä, niin ne on tässä tämän vaalikauden aikana, 4 vuoden aikana, lähes 5 miljardin € luokkaa, ja vuonna 2015 se vastaa ainakin sellaista 1,5 prosenttia jo kunnallisveroprosentissa. Eli 1,5 prosenttiyksikköä pitäisi kunnallisveroa nostaa, jotta nämä menetykset saatais korvattua. Nehän menee nyt nämä valtionosuuksien leikkaukset varsin tasaisesti niin kuin ihan asukasluvun suhteessa eri kunnissa. Yhteisöveron osuudet vähän eri lailla. Ja valtiovarainministeriö itsekin arvioi, että nämä valtion toimet kiristää kuntataloutta selvästi, ei sitä kielletä ollenkaan. Tuo valtionosuuksien korotus olisi tietysti tärkeää erityisesti näissä köyhemmissä kunnissa sen takia, että jos me saataisiin läpi tämä vaatimus pääomatulojen verottamisesta myös kunnallisverotuksessa ja vaatimus kuntien yhteisövero-osuuden kasvattamisesta, niin nämä pääomatulot ja yhteisöverotkin kyllä keskittyy enemmän tietysti tällaisiin hyvin menestyviin kuntiin. Ja sen takia niitä valtionosuuksia pitäisi erityisesti niille köyhimmille kunnille lisätä. No sitten meillähän aina sanotaan, että niitä valtionosuuksia pitää leikata sen takia, kun valtio on muutenkin jo alijäämäinen, että pitäisikö se vielä enemmän velkaantua ikään kuin kuntien puolesta. Ja mä olen kyllä sitä mieltä, että pitäisi, koska kunnathan on ne, mitkä Suomessa järjestää palvelut. Ei valtio järjestä juurikaan mitään tällaisia suoraan kuntalaisiin kohdistuvia palveluita. Että se järjestää kyllä niin kuin tätä yleistä hallintoa, poliisilaitos ynnä muuta, järjestyksenpitoa, oikeuslaitos, armeija ynnä muuta, tämän tyyppistä. Mutta kunnathan ne toteuttaa nämä palvelut, mitkä varsinaiset hyvinvointipalvelut, terveys-, sosiaali-, koulutuspalvelut. Ja sen takia kuntien rahoitus on ensisijaisen tärkeää turvata.
valtiontalous on ollut alijäämäinen, tuollainen 6-7 miljardia euroa vuosittain. Ja tulee edelleen jonkin verran alijäämäinen olemaan. Siitä on vähän erilaisia ennusteita. Toi palkansaajien tutkimuslaitoksen ennuste on viime syyskuulta, että tänä vuonna olisi enää 2 miljardia alijäämä. No se jää nähtäväksi. Mutta oleellista tässä sekä alijäämässä velassa olisi suhteuttaa se siihen koko kansantalouden kokoon. Ja jos nyt sitten katsotaan tuota valtion bruttovelkaa suhteessa bruttokansantuotteeseen, niin se ei nyt kovin nopeasti tuossa ole edes valtiovarainministeriön mukaan kasvamassa. 43 viime vuonna noin 47% ensi vuoden lopussa. Ja se, mikä on vielä oleellisempaa, niin on sitten koko julkinen talous, missä valtio ja kuntien lisäksi on mukana myös nämä työeläkerahastot, jotka jatkuvasti tuottaa ylijäämää. Edelleenkin. Maksuja kerätään jonkin verran enemmän kuin mitä maksetaan eläkkeenä ulos, plus että sitten siitä sijoitusomaisuudesta, joka oli 147 miljardia euroa, oliko se nyt kesäkuun vai syyskuun lopussa viime vuonna, niin se myös tuottaa ne sijoitukset. Tämä julkisen talouden rahoitusjäämä tai alijäämä, niin kuin sanotaan, on ollut noin 1,5% luokkaa. Esimerkiksi EU:ssa on pidetty 3% rajaa ihan siedettävänä. Ja kansainvälisesti vertailen erittäin pieni. Ja samoin tämä julkisen talouden kokonaisvelka tai bruttovelka, tässä ei saamisia ole vähennetty, jää edelleenkin niin kuin ennusteidenkin mukaan ihan selkeästi alle sen 60% rajaa. Minkälaisia johtopäätöksiä me voidaan tästä tehdä? Suomen valtiontalous tai julkinen talous ei ole mitenkään kohtuuttoman isoissa ongelmissa. Näitä luottoluokituslaitoksia ihan aiheestakin arvostellaan, mutta toistaiseksi ne on kaikki antaneet Suomelle aivan siis korkeimmat arvosanat. Ehkä ne nyt ei ihan täysin väärässä nekään ole näissä arvioissaan. Mutta sitten kun tiedätte varmaan, että Suomen talous on tässä kuitenkin aika, koko kansantalous, tuotanto ei ole millään varsinaisella kasvu-uralla tällä hetkellä. Tuotanto ehkä suurin piirtein polkee paikallaan. Tällaisessa taantumatilanteessa olisi tietysti tärkeää se, että julkinen sektori pitäisi sitä talouden kysyntää yllä. Se työllistäisi ihmisiä ja pitäisi niitä palveluita yllä, että kansantaloudessa kysyntä pysyisi yllä. Erityisesti huomiotani on kiinnittänyt se, että monet yhdysvaltalaiset ekonomistit on niin kuin ihmetelleet tätä Euroopan leikkaustouhua, kun täällä Euroopan unioni niin kuin jatkuvasti, se linjahan on se, että näitä julkisia menoja pannaan kuriin oikein tiukalla kädellä sekä tuolla Etelä-Euroopassa, mutta myös pohjoisempana, missä on vähän erilainen tilanne. Ilmeisesti on niin, että sieltä rapakon takaa nähdään vähän paremmin tämä Euroopan tilanne, osataan siihen suhtautua vähän realistisemmin kuin mitä täällä tehdään. No miten tämä kuntatalous liittyy tähän Euroopan unionin tilanteeseen? Tämän vuoden alusta asti voimaan tämä niin sanottu talouskurisopimus. Suomi oli 12 euromaa, joka ratifioi sen sopimuksen juuri joulun alla. Sen takia se astui voimaan, kun tarvittiin 12 euromaata, että se saadaan voimaa. Ja tässä sopimuksessa EUlle annetaan aika rankka oikeus puuttua jäsenmaiden julkiseen talouteen. Siellä on määritelty, että niin sanottu julkisen talouden rakenteellinen alijäämä saa olla enintään
0,5% bruttokansantuotteesta. Joissakin tapauksissa 1%. Mutta vain 0,5%, mikä on niin kuin paljon tiukempi raja kuin vielä se 3% alijäämä, mikä aikaisemmin on määritelty. Ja sitten tässä ihan käsitteenä tämä rakenteellinen alijäämä niin on käsite, jos ei ole niin kuin ekonomistien piirissäkään mitään yksimielisyyttä, että miten se pitää laskea. Siitä on Suomenkin osalta eri instanssit laskenut sitä erilaisilla perusteilla ja saanut erilaisia tuloksia. Joskus ollut alijäämäinen, joskus ylijäämäinen. Eli tämä on siinäkin mielessä aika epämääräinen. Ja keskeistähän tässä on just tämä, että tietysti tässä viedään eduskunnalta budjettivaltaa. Sitten itse asiassa tämä viimeinen kohta tästä julkisen velan leikkaamisesta on jo tuossa aikaisemmassa EU Sixpack-sopimuksessa mukana. Eli tarkoittaa sitä, että kun Italian valtio, julkinen velka on kai suunnilleen 120% kansantuotteesta, eli se ylittää 60% sen 60% rajan, ja siitä 60% pitää joka vuosi 1/20, eli 3% aina leikata. Vähentää vuosittain, eli pitäisi se julkisen talouden olla aina 3% ylijäämäinen joka vuosi, mikä on myöskin hyvin, hyvin tiukka raja. Italiassa ja tietysti kaikissa muissakin maissa, joita tämä koskee. Mutta sitten tässä on oleellista nähdä tässä sopimuksessa se, että tässä puhutaan, että julkisen talouden rakenteellinen alijäämä saa olla 0,5%. Ja se julkinen talous ei nyt olekaan sitten se pelkästään se valtion talous ja ne eläkerahastot, vaan siihen kuuluu myös kunnat. Ja olikin mielenkiintoista huomata tuossa joulukuussa tuolta Kuntaliiton sivuilta löysin tuon yhden Kuntaliiton johtajan, se oli vähän pidempi se hänen kirjoituksensa, mutta tässä on niinku se loppuosa siitä, missä on niinku tämä ydin sisällytetty, mihin tämä ydin on sisällytetty, mitä niinku nämä EU:ssa nyt tehnyt erilaiset ehdotukset voi tarkoittaa kuntatalouden kannalta. Eli että kun me on tähän asti ajateltu, että se valtion budjetti pitää lähettää sinne EU:n hyväksyttäväksi, niin tässä Kuntaliiton edustaja arvioi, että se voi koskea myös kuntien budjetteja. Nekin pistetään komission tarkastettavaksi etukäteen. En tiedä, missä laajuudessa tämä tulee loppujen lopuksi toteutumaan, mutta ihan selkeästi niin kun, tämä kontrolli on todella niin kun, tiukentumassa. Ja hän tässä niin kun, epäilee, että tämä voi niin kun, jopa merkitä sitä, että mahdollisuus lainanottoon tai mahdollisuutta lainanottamiseen rajoitetaan tai jopa niin kuin kunnallinen tällainen verotusoikeus poistuu. Ja ylipäänsä tämä Pohjoismaissa on tällainen hyvinvointikuntamalli aika pitkälle vielä ollut olemassa, niin sen perusteet on siinä uhattuina näiden suunnitelmien takia. Okei, tämä nyt koski tätä näitä valtakunnallisia toimenpiteitä. Mä tähän sitten loppuun laitoin kaksi kohtaa myös siitä, että mitä ihan paikallisella tasolla voidaan tehdä sitten riippumatta siitä, mitä valtakunnan politiikassa pystytään päättämään. On tietysti muitakin tapoja, kuntien pitää tietysti laittaa omat menonsa järjestykseen, niin kuin tärkeysjärjestykseen, keskittyä niihin oleellisiin asioihin ja jättää sitten joku suppeita piirejä palvelevien liikuntahankkeiden toteuttaminen esimerkiksi. Mutta kaksi kohtaa nostin esille, eli se, että kuntien pitäisi alkaa kehittää tätä omaa tuloa tuottavaa toimintaa. Joillakin kunnilla sitä on jo nyt jonkin verran, esimerkiksi on viisaimmat kunnat jättäneet energialaitoksensa vielä omaan omistuksensa ja monet kunnat saavat niistä aika paljon tuloja, mutta tätä voi laajentaa. Muitakin liikelaitoksia on. Miksei rakentaminen voisi olla sellainen alue, kunnat voisivat rakentaa vaikkapa vuokra-asuntoja kohtuuhintaan niin, että ne tekevät siinä myös pienen voiton, joka nyt menee rakennusyhtiöille. Tietysti
paljon suurempana. Ja samoin tätä kaavoitusmonopolia kuntien pitäisi käyttää hyväkseen, eli kun kunnat raakamaasta, tai pitäisi ensin tietysti hankkia raakamaa omaan omistukseen ja sitten myydään se jalostettuna eteenpäin, mutta jos vuokrataan, mutta jos kaavoitetaan yksityisen maita, niin se ansioton arvonnousu pitäisi ehdottomasti kokonaan leikata siitä kunnille. Meillä esimerkiksi Hyvinkäällä tällä hetkellä vain puolet sitä ansiottomasta arvonnoususta leikataan kunnalla. Ja sitten tämä toinen kohta, se mikä minusta on hyvin oleellista, että nämä peruspalvelut niin pyrittäisiin tuottamaan itse, jolloin ne kyllä pääsääntöisesti saadaan myös halvemmalla. Paitsi että siinä säilyy se kontrolli niihin palveluihin ja niiden tuottamiseen paljon paremmin, niiden laatua pystytään valvomaan, niin kyllä ne yleensä tulee myös halvemmiksi. Esimerkiksi nyt nämä vuokralääkärien käyttö on tästä ihan tyypillinen esimerkki. Ne on monissa tapauksissa osoitettu hyvin kalliiksi vaihtoehdoiksi. Tässä vielä ehdin varmaan tämän yhden dian esittää. Tässä kuvataan sitä, miten tämä yksityistäminen on kunnissa edennyt. Eli tässä on kuntien ja kuntayhtymien menojen vuosittainen prosenttimuutos aina edelliseen vuoteen verrattuna. Olen poiminut tähän kaksi erää, eli palkat, oman henkilökunnan palkat ja sitten palveluiden ostoihin käytetyt rahat. Ja siellä on sitten taulukkokin vielä erikseen siellä lopussa, missä on vähän tarkemmin näitä ulkoisia hankintoja selostettu. Ja kuten huomaatte, niin nämä palkat, ne on tuollaista 3-4% vuosittain kasvanut se palkkasumma. Työntekijämäärä on ollut viime vuosina aika vakaa. Mutta ulkopuolisilta on ostettu palveluja paljon enemmän. Tässä on nimenomaan siis vielä nämä ulkoiset palvelut. Eli tässä ei ole mukana sitä, kun kunta ostaa kuntayhtymältä palveluja. Ne on jätetty pois, vaan ihan yksityisiltä tuottajilta ja sitten järjestöiltä ostetut palvelut. Ne ovat tuollaista 10-90% keskimäärin menot niihin kasvaneet vuodessa. Eli on ostettu enemmän yksityisiä palveluita ja sen lisäksi epäilemättä niiden palveluiden hinnatkin ovat nousseet, mikä on sitten lisännyt tätä kuntien menojen kasvua tietenkin omana tuotantona pystyttäisiin tuottamaan edullisemmin. Joo, tämä varmastikin riittää. Ei, onko tuossa 2008 seuraavan vuosien loppuun havaittu, että menee korkealle ja sitten kuitenkin leikkaa? Kyllä se varmasti siihen liittyy. Eli 2009 nuo verotulot alko tippua merkittävästi. Että, joo. Selvä. Kiitoksia Ollille tästä hyvin.